mukavaa sunnuntaita kaikille täältä kiertoilma-ihmeestä. Joo, tosissaan sunnuntai ja viikonloppu alkaa olemaan niin kuin lusittu pois poikkeen melkein. Ja safkana tosissaan tällä kertaa naurovat nakit kerää chili-ranskalaisten. Semmosta. Juu, antaapas niitten siellä lämmetä kotvan aikaa ja sitten vähän ranskalaisia täytyy tuossa maustaa. Niin, siellähän alkaa jo nakkejakin naurattamaan. Niillä on niin mukava tuolla kiertoilma-ihmeessä olla, että alkaa hymyilyttämään. Jees, tosissaan chili-ranskalaisia sitten siinä ja tämmöisellä mausteella. Mitään sweet? Sweet Spot Barbecue Rub. Tämä on makea barbecue mausteseos. Joo. Ja Sityy Marketista sieltä Amerikka-hyllystä. Amerikka-hyllystähän tätä löytyi. Kootellakinhan näitä pitäisi ja voisi varmaan käyttää jotain muutakin kuin omaa kättä, mutta menkö nyt tällä kertaa näin puhdas käsillä, ei ole likainen. Joo, sitten vaan takaisin kiertoilma-ihmeeseen alkaa nakkeja lisää naurattamaan. Ai niin, meinas unohtuu muuten. Sipulia täytyy olla kanssa. Sipulit meinas unohtua. Kas tolla lailla. Jees. Naurakaa saatana nyt kunnolla. Joo. Siinähän se olisi. Sunnuntainen satsi. Mennään vähän huuruun vetää linssiä. Kyllä, naurovat nakit ja chili-ranskalaisia. Siellä on sitten miniluumotomaatteja, tuorekurkkua myöskin ja sipulia tietenkin. Kyllä. Ketsuppia hivenen.
Ja sitten tämmöistä poppamiehen savuomena hot ppq, tulinen grillikastike. Anteeksi. Tämä joo. Miedosti savuinen ja tulinen omenan makuinen makea kastike. Käytä PPQ-kastikkeen tavoin grillauksen loppuvaiheessa sivellen lihalle tai kasviksille. Soveltuu matala lämpö kypsennykseen ja glaseeraukseen. Käytä myös dipiksi, lisäkkeeksi tai jälkiruokiin. Tää varmaan, kyllä käytetään, että varmaan pystyy tähänkin ruokaan laittamaan. Varmaankin. Tämä en tuohon päälle tai laitamaanko sen tuohon noin. Saa sitten ikään kuin dippinä käyttää. Kas noin. Ja siitä vielä Turun chinappia tämmöisessä astiassa, millähän minä sitä sieltä saisin. Haarukallahan se onnistuu. Maistetaanpa samalla, Turun sinappi maistaa. Ihan tälle paljaltaan. Hyvää sinappihan se on. Joo. Ja ruokajuomaksi kuplista. Tämmönen satsi tosissa. Joo. Kuumaa. Kuumaa huumaa. Tähän muuten hyvä on makuinen. Hyvä on makuinen tämä. Savuomena hot ppq, oikein herkullinen. Lihallehan se pääasiassa varmaan tarkoitettu on, mutta kyllä toi tässäkin hässäkässä toimii. Kyllä. Tämä nyt ihan tietenkään ravintola annokselta näytä, mutta mä en tiedä, onko niitä naurovia nakkeja ravintolassa, kai niitä on varmaan, ja ranskalaisia. Mutta kyllä kai tämä nyt varmaan tulee syötyä. Melkoista herkkujen herkkua. Perkele. Nakki alkoi temppuilemaan, saatana.
Kyllä. Eiköhän sitä tällä satsilla joku sen tovin pärjää taas. On muuten perkulee hyvän makuinen toi poppamisen savuomena Hot PPQ tulinen grillikastike. Oh. Joo. Minäpä supean naurovia nakkeja ja siliranskalaisia tuhoamaan tässä loppuun, plus sitten näitä muitakin höysteitä. Ja sunnuntai askareita aloittelemaan näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän. Niilo 22 sulle vaan terveisiä.